Iltaa, iltaa kaikille, ja tossa oli hyvät pelit ja oikein mukavaa torstai-iltaa kaikille. Ja katsotaan sitten, kiitos lahjoittaneelle, niin katsotaan lahjoitukset, mitä on tämmönen pikkupussukka. Ja sitten yksi toinen, niin katsotaan mitä lahjoitukset on. Mitä tuli lahjoituksena tänään? Saa ja pitää avata videolla. Avataan. Noin. No niin, katsotaan nyt sitten. Joo. Mitäs täältä sitten tulee? Katsotaan mitä täältä tulee, kun mä saan ne täältä esille kaikki. No niin, katsotaan mitä tää... Oho, no hitto kun putoo käsistä kaikki, kun ei pysy käsissä millään. Katsotaan nyt kun nää pysyy käsissä nää systeemit. Täällä on tällainen tarra. Purajuuritarra oli siinä. Mitäs sitten? Saija pitää lukea videolla. Moinilla 22. Täällä kirjoittelee Lohari ja Kyyrysaurus. Matkustimme kaukaa sinua tapaamaan ja toimme samalla sinulle lahjoituksia. Tarrat, taulun ja purkin etiketin on tehnyt Kyyrysaurus. Toivottavasti pidät niistä. Eli on tullut punajuuria. On tehnyt tällaisen. Viipale punajuuriste. Ois ees suolakurkkuja. Niinku ois ees suolakurkkuja. Marein lempäälä. Siinä niitä sitten on. Fanien kauan toivonta tuote on viimein löytänyt tiensä kauppojen hyllyille. 12 tölkkiä viipale. 12 viipale. Fanien kauan odottama tuote on viimein löytänyt tiensä kauppojen hyllyyn. 12 tölkkiä tiivistettyjä. Ihanasti ja silleen mahtavasti yhteen purkkiin. Onko 5/5 nyt kuitenkin lahjoituksessa?
Kiitos lahjoituksesta. Semmonen teksti on siinä. Kiitos punajuurista. Täytyy laittaa ne jääkaappiin. Onko tuttu? Onko tuttu? Siinä on tuttu kuu. Siinä on dinosauruksia kyyrystä ja siinä on dinosaurusta. Jos ei jaksa, niin koita jaksaa vaan. Niillä on 22. Ja sit täällä on vielä tämmönen. Kunnon saappikyydit. Kunnon saappikyydit. Se oli saapit se. Siinä oli ne tarrat ja ne tarrat oli siinä. Siinä oli ne tarrat. Sitten on pari tällaista kuvaakin, valokuva tämmöistä kuvaakin sitten otettu. Ensimmäisenä on vähän kuin Harry Potter. Kattokaa nyt miten hieno kuva siinä. Velho keppi paukkuu, tai velho, siinä on velhosteukkeli siinä. Siinä. Toisessa kuvassa oli se, kun luettiin mainoksia. Tässä luettiin mainoksia, tai sitä Tokmanin mainoslehteen. Ja viimeinen kuva on sitten... tämmöinen kuva, oi morjes, sellainen on kuva. Ai morjes. Kyllä. Sellaiset oli kuvat. Semmoiset on kuvat. Mitäs muuta täältä tulee? Sitten tekstivideolla oheissa on myös muutama fanejasi askarruttama kysymyksiä, joihin toivottavasti vastaisit. Ne on kyllä niihin vastaan. Ne katsotaan sitten tuolla 40 kysymystä, ne katsotaan sitten niillä 22 vastaa kanavalla sitten. Sitten tässä lukee, että lähetätkö terveisiä Papupadalle, lähtee hyvät kesää, Ruthlessille hyvää kesää, Tontsalle, Jonnalle sitten Amerikan faneille, Leville, voitko sanoa jotain hänelle englanniksi? Sekä muille seuruksille ryhmään. Mukavaa kesää. Voitko sanoa englanniksi? Tässä sanotaan, että Vertile, Havailia, Mansikasle, Pansket, Yösli, Voitolle. Ja se sekä muille seuruksille ryhmään. Sitten on kysymykset. Joo, katsotaan ne kysymykset sitten siellä. Mä laitan talteen, että mä katon ne kysymykset. Ja sitten täällä on vielä... mikäs tää tällainen on? Vielä olisi tämmönen puhuvelin kuva. Siinä on sellaista.
Ei sitä lihota nyt jaksaa sille kertoa kuumilta kaikki syyt. Kaikkia syvää, mut ei se mitä. Syöp sit kylmillä, milloin miel tekee, vaikka pitkin talvea. Lemmin särä yksi Suomen 7 ihmeestä. Sellainen on siinä. Sellon oli se. Ja sit lähdetään kattoo vielä tämmönen vielä. Tämmönen näin. Mitäs tää on sitten syönyt? Aukaistaan. Katsotaas nyt, kun tää aukeaa. Hitsi on komea, hitto on komea. Voi morjes on komea. Tää on kyllä semmonen, että ei voi muuta sanoa, että nyt on kyllä. Kattokaa nyt, kyllä on komea, voi pojat ja likakki, eiks oo komea. Kuka se siinä on? Ja vielä poropaita päällä on. On se kyllä komea. On se kyllä komea tää. Myrkkyä, Neron kuppi. Näitä ei nuijille edes myydä. Onks tässä niinku Bengalin tiikeri ja mestari kahvilla. Pullaki on päässy. On sinne pullakin päässy, on siellä pullaki. On täällä pullavaki. Yksi pulla on reippauduspulla. On siellä pullakin pöydällä. Kattokaa nyt, pullakin siellä on pöydällä. Siinä on se pulla. Pulla sitä pulla. On kyllä komea. Tää on komea. Voi morjes. Kyllä on nyt taululla paiskattu. Ei voi muuta sanoa, että iso kiitos taulusta. Kyllä on näköisensä. Mutta joo, semmonen. Kiitoksia. Joo, sellaiset lahjoitukset tällä kertaa ja ei muuta kuin katsellaan sitä kirjettä sitten tuonnempana niin. Mutta joo. Semmosta tällä kertaa, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitos lahjoittaneille ehdottomasti 5/5 näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.